Koodaamaan et opi pelkästään googlettamalla. Tervepä terve, minä olen siis Koodersin Miikka, ja tällä kertaa olisi nyt tarkoitus puhua vähän koodaamisesta ja sen oppimisesta. Itse on siis IT-alalla pyörinyt nyt noin 16 vuotta tässä nauhoitteluhetkellä, yrittäjänä siitä 11 vuotta ja koodarina noin 12 vuotta. Elikkä jonkun aikaa tätä touhua on kuitenkin tehnyt. Ja tietysti nykyään kun on nämä tekoälyt, nykyään kun on nämä kaikenlaiset kurssit ja muut, eli nykyään on niin monenlaisia eri tapoja, millä voipi opetella koodaamaan, mutta myöskin sitten monesta paikasta sitä esitetään semmoisena oikeana ratkaisuna, että mitenkä pitäisi ruveta koodaamaan, mitenkä sinä opit parhaiten koodariksi, mimmonen on se paras koodari. No okei, se kahvi ei ole välttämätöntä koodarille, mutta siitä on apua. Koodariksi oppimisessa minun harmittaa, että se keskusteluasiasta on jostain syystä mennyt nykyään hirveästi siihen suuntaan, että nykyään kun on tekoäly, ei tarvita koodareita, ja sitten, että tämä ajatus jotenkin rupeaa niin kuin näkymään jo ihan opetuksessa asti kautta siinä, mitenkä koodareiksi ohjattaan. Koska kyllähän sitä monesti vaikka sanottaa, että nykyään kun on Googlet ja muut, niin ihminen voi vaan olla hyvä koodari. Tässä minä olen eri mieltä. Nykyään on mahdollista näillä ilmaisilla resursseilla kyllä opetella hyväksi koodariksi. Sinulla on ne tarvittavat työkalut siihen, siihen ei tarvita mitään kouluja, siihen ei tarvita oikeastaan mitään maksullistakaan materiaalia. Eli nimenomaan se, että koodariksi oppimiseen sinulla on ilmaisiksi matskut saatavilla. Mutta sinä et järjestään tule hyväksi koodariksi niillä ilmaisilla matskuilla, jos tämä käy järkeen. Minun näkemyksen mukaan hyvää koodaria ei tee se, että sinä osaat vaikka kaiken syntaksi ulkoa. Tai hyväksi koodariksi sinun ei tee se, että sinä osaat hirmu monta erilaista luuppia. Huono esimerkki niille, jotka koodaamista enemmän tietää, mutta taas uskon, että ymmärrätte pointin. Koska enemmän minä pelkkään sitä ihmistä, joka on opetellut for loopia 10 000 kertaa, kuin ihmistä, joka osaa 10 000 erilaista loopia. Näin taisi Bruce Leekin aikanaan sanoa. Niin tässä tulee se sama asia minun mielestä hyvin vahvasti eteen. Ja se on minulle korostunut todella paljon ihan sen kautta, mitä minä teen. Eli koodersi. Kun meidän se pääjuttu on se, että jos sitä juttua ei ole olemassa, niin myö nimenomaan ollaan sitten se räätälitalo, joka pystyy semmoisen toteuttamaan. Eli meillä ei varsinaisesti ole mitään tuotetta tässä kuvaushetkellä, meillä ei ole niinku mitään semmoista, sä tarvit tällaisen tyyppistä myynti- ja mainostusputkea. Meidän juttu on vaan ymmärtää se asiakkaan ongelma ja sitten ratkaista se mahdollisimman tehokkaasti. Ja tässä tietyllä tavalla tuli pitkän itselläkin se väärä ajatus, että nytten nimenomaan me ollaan ihan hirmu aallon harjalla, kun me tehdään tälleensä, että mennään niin sanotusti sitä vaikeinta mahdollista kautta, mitenkä koodia voi myydä, eli se, että pitää periaatteessa tietää, mitä ostetaan. Ja tässä on tullut itselläkin tässä vuosien varrella ihan merkittävä ajatusmuutos. Pelkästään sen takia, että kun aina se pääpointti oli, että hei, me lähettää aina tyhjästä tiedostosta ja tehdään justiinsa semmonen asiakkaalle, kun asiakas tarvitsee. Mutta kun asiakkaiden tarpeet on loppuunsa hirmu samankaltaisia. Siellä on yllättävän pieniä ne nyanssierot, mitä siellä eroaa, mitä tarvitsee pystyä twiikkaamaan ja muokkaamaan. Mutta harvoin se tarvitsee sitä, että pitäisi niin sanotusti keksiä se pyörä uudelleen. Ja tässä tullaan siihen, että mitä sinä et voi siellä Googlessa oppia. Koska nämä on... Hui. Nämä on niitä juttuja, mitkä sinä oikeastaan pystyt kunnolla vaan oppimaan, sisäistämään tai saamaan niistä edes tiedon, että tämä on juttu, mikä tulee usein sen kokemuksen kautta. Ja nimenomaan kun kokemusta siis saat vaan tekemällä, jonka kautta voidaan käänteislause kääntää myös niin, että koodaamaan oppii vaan koodaamalla. Ihan, puhutaan vaikka skaalautuvuudesta. Siellä löyvät jonkun hienon tavan, millä siellä pystyt murskaamaan vaikka tietyn määrän jonkun IoT-sensorilaitteiden numeroita. Joo, tämä luuppi pyörähtää hienosti, nämä kaikki numerot tallentuu, tein hyvän koodin. Ja testiympäristössä kaikki toimii hyvin. Sitten pakka siirrettää oikealle palvelimelle, ja sitten sinne työnnetään sitä dataa silleen, että sitä on semmosia määriä, mitä sillä oikeasti tulee olemaan. Ja kappas kun yhtä äkkiä, jos sinä ajat jonkun numeroiden murskaaminen tunnin välein, ja numeroiden murskaaminen kestää 2 tuntia, niin tämähän on mahdoton yhtälö. Eli nimenomaan se, että sinä et välttämättä siellä Googlesta sitä teoriaa lukiessa olisi tähän käytännössä törmännyt, että hei,
Että sillä optimoinnilla niin se ei ole pelkästään mitään viherpiiperrystä, vaan sillä oikeasti niin ihan toiminnallista hyötyy. Että esimerkiksi tässä tilanteessa, että joku juttu tehdään tunnin välein, niin lyhyellä matikalla se ei saa kestää yli tuntia. Pääjuttuna ehkä se ei saisi kestää lähellekään tuntia, mutta ei etenkään yli tuntia. Koska sittenhän siinä tulee ihan hillitön tuhon paikka. Mikään ei voi toimia, kaikki menee jummiin. Sama tulee myös tässä ihan asiakastyössä tässä koodaamisessa. Minkä takia onkin hienosti joskus näitä lauseita kuuluu myös rekrytointiin liittyen, että aina ei välttämättä haluta sitä parasta koodaria, vaan halutaan ikään kuin se paras työntekijä tai se hyvä tyyppi. Ja tämä taas tulee ihan siitä, että ei siitäkään, että jos vaikka miten hieno, taitava, algoritmillisesti mahtava ja beautiful mind koodari, mutta jos ei pysty yhtään kommunikoimaan minkään tiimin kanssa. Jos se vähän väkisin vääntää jonkun oman ratkaisunsa projektiin, koska se on teknisesti parempi, vaikka asiakas ei sitä halua, niin ei semmoisella koodarilla tee työmarkkinoilla yhtään mitään. Koska se ymmärtäminen on niin isossa osassa. Sinun pitää pysty ymmärtämään se, että mikä se on se oikea ongelma, mitä ratkaistaan, että sinä voit sen ratkaista mahdollisimman tehokkaasti. Ja tässä tulee ehkä nyt se kääntöpuoli, eli se hyvä puoli tästä meidän toimintatavasta. Eli nimenomaan se, kun tehdään sitä räätäliä ja ei ole mitään tuotespesifiyttä, mutta ei myöskään alaspesifiyttä. Miten paljon me ollaan saatu asioita ristiin, mitenkä automyynti on voitu saada asioita kotisairaanhoidosta, mitenkä kotisairaanhoito on voitu saada asioita täältä niin kuin kunnallisjärjestelmien puolelta. Eli kun kaikki nämä pystyy niin hyvin ristiin pölyttymään, koska ne lopulliset ongelmat, mitä ratkaista, on hirmu samankaltaisia. Koska ne ei-nörtit käyttäjät odottaa hyvin samoja asioita siltä järjestelmältä. Ne odottaa nimenomaan sitä, että ne voi se oma asiansa tehdä helposti, ja että siellä ei käyttöliittymässä mielellään näy mitään ylimääräistä. Pelkästään vaikka meidän palvelin toimijalta minä olen saanut kuulla itse sitä, että minä olen ainoa asiakas ikinä, joka on pyytänyt esimerkiksi sen perään, että voiko sitä palvelimen käyttöasteesta saa jättää käppyröitä. Että niin kuin milloinka on ruuhkaa, milloinka miten, että osaatte myökin optimoida meidän juttuja. Ja minä olen tietysti taas olettanut, että niin, että tällähän se kaikki menee. Että miksi ihmiset ottaa se niin kuin palvelimii semmoiselta niin kuin pienemmiltä ammattilaistoimijoilta, jos ne ei tarvitsisi jotain tämmöistä hienompaa. Mutta olen ollut niin kuin ihan täysin väärässä. Ei se vaan näin mene valtaosalla. Ei, niin kuin, ei ketään muuta varmaan Suomessa kiinnosta palvelimen käppyrät paitsi minua. Koska minulle taas se on kiva. Se ongelmien ratkaiseminen. Se optimoiminen. Asioiden paremmin tekeminen. Jatkuva kehittyminen. Ja nämä on toki myös niitä, mitä sinä et myöskään sieltä hakukoneesta koodarina opi. Koska sinusta tulee koodarina poikkeuksellinen. Vaan sillä tavalla, että sinä et itsekään koe, että sinä olisit ikinä valmis. Sinulla pitää olla se halu koko ajan kehittyä paremmaksi. Ja tämäkin on vielä hyvin eri asia siitä, että pitää osata kaikki uudet hienot teknologiat ja pitää teknologiastäkki päivittää koko ajan ja työpaikka vaihtaa 2 vuoden välein. Minun mielestä ei. Kun pelkästään se, tämä helekutin ruuslii esimerkki taas, että kun se ihminen, joka osaa sen tietyn, vaikka sitten jossain määrin kapea jutu, ihan helekutin hyvin, niin se on ihan todella arvokas tekijä, todella arvokas tyyppi, todella, minun termini mukaan, hyvä koodari silloin. Tietyllä tavalla sen turhan ropelihattuilun sijaan niin kuin mieluummin arvostaa sitä tasaisuutta ja sitä niin kuin kykyä pystyä suoriutumaan, voiko nyt sanoa ennustettavasti, odotettavasti. Se ei todellakaan ole huono asia. Se on ihan todella hyvä asia, jos ihminen pystyy myös edes auttamaan sitä, että se pystyy toimimaan paremmin. Minäkin pitkään menin pelkästään energiajuoman voimalla ja suomalaisella sisulla. Mutta se ei skaalaudu rajattomasti. Minäkään en ole mikään pieni ihminen, niin se on tullut sitten ihan tärkeäksi, että okei, että ehkä se kahvi, sen antaa paheena itsellensä anteeksi, mutta pitää käydä liikkumassa säännöllisesti. Joogassa käyn joka maanantai. Ihan sen takia, että minun on pakko saada säilytettyä minun liikkuvuus. Koska jos minun keho on ihan hirveä möykky, niin minun ajatuksetkin on hirveä möykky. Ihmisellä kuitenkin niin kuin keho ja mieli, niin ne on tosi tiukasti yhteydessä toisiinsa. Vähän kaikki on lähtenyt menemään myös paremmin ja jatkuvammin sen myötä, kun 30 tuli lasiin ikää, siinä tulee se oma rajapyykkisä, oikeastaan 2-5 ylöspäin se rupeaa jo näkymään. Mutta sitten päälle just se, että kun ei enää vaan palaudu sillä pelkällä tahdonvoimalla. Että sit sun pitää oikeasti edes auttaa sitä niillä hyvillä valinnoilla edellisenä päivänä, että seuraava päivä on parempi. Ja kappas vaan, sitähän se on myös se koodarin työ. Sinä teet pohjatöitä siihen, että jonkun muun ihmisen, yleensä asiakkaan, elämä olisi tulevaisuudessa helpompaa. Se huolehittaa puolesta etukäteen, se suunnitellaan puolesta etukäteen, se tehdään hyvin etukäteen. En oikeastaan osaa tähän edes mitään yhteenvetoa kertoa, koska en muista enää yhtään, mitä minä oikein olen höpissyt.
mutta ajatuksen virtaa yhdeltä koodarilta, koodareita johtavalta, koodareita rekrytoivalta, muiden koodialan toimijoiden kanssa aktiivisesti keskustelevalta. Ja sinä et pelkästään niin kuin sillä Googlella tai pelkällä teoriatiedolla, sinusta ei ainakaan hyvää koodaria tule, uskallan sanoa. Mutta jos näistä jotain hyvää oli, niin hyvä. Jos ei, niin se on vähän voi voi. Sori, että tuhlasin sinun aikkaasi, mutta ensi kerralla sitten puhutaan jostain muusta. Pysytään digitaalisena ja voitetaan peli. Hei hei. Joo, katso.